2006 puheenjohtajakauden visuaalisista elementeistä, niin oli ilmeistä, että se logo on semmoinen, joka täytyy ikään kuin uudistaa kokonaan. Merkistä, tai itse asiassa merkin sisältä löytyy se maailma, joka sitten tuntui, että löytää ikään kuin uuden elämän. Edelleen samat asiat, se ikään kuin kokoontuminen yhteen ja se läpinäkyvyys, joka siinä on niin kuin tematiikassa. Luonnosta tuleva ikään kuin kasvu. Jollain tavalla suomalainen maisema. Nykyisen ilmeen niin keskeisinä ydinelementteinä on meillä on oikeastaan ainoastaan olemassa tämä logo ja sitten ikään kuin se taustamaailma, joka on sitä merkin muotokieltä, ja se voi olla eri puolilta sieltä tältä tunnuskuviomuodosta, että ikään kuin joku osa siitä tai joku häivähdys tai kulma tai joskus se voi olla jopa aivan pari kolme eri väripinnan rajausta, jotka ovat tämmöisiä kaarimuotoja. Tämä parivaljakko muodostaa ikään kuin sen keskeisen visuaalisen ilmeen. Kun tunnusmaailma käyttäytyy mieluummin sähköisenä kuin ikään kuin fyysisesti toteutettuna. Kierrätysajatus niin kuin ilmeen suunnittelussa, niin se ei ole mitenkään kauhean vieras asia. Lähdetään liikkeelle siitä, että käytetään valmiita elementtejä, niin silloin me ollaan vähän niin kuin jo puolessa välissä maalia. Joskus se voi myöskin niin kuin tarjota sen, että kun aina ei aloiteta ikään kuin alusta, niin silloin voidaan ehkä päästä niin kuin joissain asioissa myöskin pidemmälle.